Ihan mielettömän nopeasti on mennyt taas tääkin viikko. Tänään katkee sitten lopullisesti napanuora tonne entiseen työnantajaa päin, että lopputili. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että miten tästä sitten eteenpäin pärjätään, että voi mennä aika pitkään eikä mitään päivärahoja saa mistään. Ensi viikolla mulla alkaa tämmönen vapaaehtoistoiminnan koulutus, mikä on suunnattu niin kuin maahanmuuttajien kanssa toimiville vapaaehtoisille. Ja tämä onkin erinomainen aika, tämä alkuvuosi, käydä näitä koulutuksia, koska niitä on tosi paljon tarjolla. Et jos on yhtään kiinnostunut jostain niin tukihenkilötoiminnasta, esimerkiksi lasten tai vanhusten kanssa, niin silloin näitä koulutuksia suositellaan tai jopa vaaditaankin. Mutta se auttaa sitten toimimaan näiden ihmisten kanssa. Antaa ihan toisenlaisia valmiuksia, että jos lähtee ihan pystymettästä. Suurin osa kuitenkin on ihan tavallisia ihmisiä, ettei noissa mitään sosiaalialan koulutuksia kuitenkaan vaadita. Kannattaa osallistua ja ne on ihan maksuttomia. Ja yleensä ilta-aikaa enimmäkseen, että pystyy sitten tekemään sitä vapaaehtoistyötä silleen niin kuin hyvillä valmiuksilla ja tietää vapaaehtoinenkin sitten, että mikä se oma tehtävä on ja mitkä on sitten niin kuin sen tehtävän rajat. Et näitä on kyllä tosi paljon tarjolla, että kannattaa ottaa selvää sitten oman alueen koulutuksista, että mitä kaikkea on. Ensi viikosta tuleekin aika kiireinen, siellä on tosi paljon palavereita ja saan sitten ensikosketuksen myöskin tuohon paikalliseen TE-keskukseen. Nähtäväksi sitten jää, että mitä he tykkää tästä mun vapaaehtoistoiminnasta, että pitää nyt ehkä sen suhteen pitää vähän matalaa profiilia, että mä en halua kyllä mitään päivärahoja sen takia menettää. Mutta pikkasen on jäänyt loppuaikaakin tällä viikolla, että mä oon käynyt tosiaan luistelemassa ja vähän rämpötellyt tuossa kitaraa, että mä sain joulupukilta akustisen kitaran ja tuommoisen nettikurssin lahjaksi, että mulla on nyt sitten semmonenkin projekti tässä meneillään, että mä erähdyin jossain vaiheessa sanoa, että olisi kiva joskus opetella soittaa vaikka kitaraa ja meillä on nyt aika hyvin sitten mennyt jakeluun tää, että ei ole mitään sit kun, vaan nyt kun, että heti vaan sitten opettelemaan. Mä oon nyt sitten vähän innostunut siitä rämpyttelystä. Mun pitää nyt jatkaa näitä ulkohommia täällä vähän ja sitten pitäisi vielä yksi työpaikkahakemus saada vetämään, että jatketaan taas ensi viikolla näissä merkeissä ja menkää hyvät ihmiset ulos. Täällä on ihana ilma, vähän on kylmä, vaatetta vaan riittävästi päälle ja nauttimaan näistä ihanista kirkkaista talvisäistä. Moikka!